Ja sen takia tämän vuoden jouluspesiaali on valitettavasti peruttu. No sepä harmi. Minulla ja pojallani on aina ollut hauskaa jouluisin. Esimerkiksi silloin kun... Joo, tulin vain kertomaan, ettei juhlia tule. Moro! Terve ninjat! Tulin vain ilmoittamaan, että Jay on vatsataudissa. Nia muuttui järveksi ja Garmadon karkoitettiin Manalaan seksisminsä takia. Eli tämän vuoden jouluspesiaali on valitettavasti peruttu. Ai niin, ja korona teki comebackin, joten joudutte viettämään joulun yksin erossa toisistanne. Heippa tirallaa! Mitä Sano, jos multa meni jotain ohi, mut eikös Garmadon kutsunut meidät luokseen niinku vartti sitten? Joten missä välissä se olisi karkotettu Manalaan? Niinpä! Ja mä näin Jane ja Nian tunti sitten ihan terveinä. Sensein jutuissa ei oo nyt mitään järkeä. No onko koskaan ollutkaan? Paras tapa voittaa vihollinen on tehdä siitä ystävä. Vittu, paras tapa voittaa vihollinen on käsiase. Onkohan sen dementtia mennyt pahemmaksi? Se selittäis noi sekoilut. Kyse ei ole dementiasta tai hänen kasvaimestaan. Sensei valehtelee. Mistä tiedät? Skonnositko jo analysoitko sä sen käytöstä? Tuon tason paskaljauhantaa ei tarvitse edes analysoida. Sensei valehtelee. Piste. Vittu, se on kyllä yksi pedofiili. Rauhoitu, rakas. Mut miksi se meille valehtelee? Mitä se oikein juoni? No kostoa tietenkin. Se varmaan tajus, ettei me olla kutsuttu sitä joulunviettoon. No se paska pilaa kaikki bileet. Mut mitä me nyt tehdään, lolt? Sensei on oman kuoppansa kaivanut. Näette sen sit jouluaattona.